Nyt siellä nähdään Uskvarov, muistetaan, että on kärjessä ja Boström on aika reilusti edellä, eli tekee hienoa juoksua. Kisa lähtenyt loistavasti käyntiin Mortenilla ja aika piakkoin hänet saadaan tuonne sitten väliaikoihin ja siinä alkaa sitten suomalaisittain jännittävät hetket. Sieltä tulee, More tulee takaa. Sieltä tulee nurkan takaa ja leimaa rastille numero 11. Ja reilun johtoon tulee. Siinä se oli hieno. Niin sanottu kärkileimaus. Ja kyllä Rennolta näyttää Mortenin meno ja hän on saanut siinä edellä lähteneen Ivailo Kamenarovin mukavasti näkyville ja kyllä tosta jonkun verran on apua. Hän pystyy nyt sitä selkeää imemään kiinni ja pientä apua. Ja nämä mahtava johto tässä vaiheessa kisaa. Avoimet osuudet hän lukee tarkasti ja seuraavat välit ovat silloin selvitetty ja ne valinnat tehdään salaman nopeasti. Upeasti Morten Boström väliaikapaikalla kärkeen. Kirkkaasti kärkeä ja kannustus on huimaa. Sieltä lähestyy pikkuhiljaa. Vielä on muutamasta metriä matkaa jäljellä. Morten Boström. Nyt vielä Skarppina sitten loppuun asti, ettei anna yleisö häiritä. Suomalaisia varmasti nämä yleisö saattaa jopa sitten vähän hämätä, koska toi on kova toi meteli tuolla, mutta siitä aivan oikein lähtee siitä. Noin, ja siitä tunnelia pitkin. Kohta tulee Boström maaliin vielä täältä ja sitten kertaalee sinne rantaan. Hänet nähdään tässä stadionilla ja huuto on kovaa. Ja vielä nyt ottaa aika tarkastikin tuon, reilu minuutti on vielä, tulee kirkkaasti ottamaan kärkipaikan Morten Boström, mihin sitten riittää. Kuula kestää, kun täältä tulee Boström, viimeinen lähti suoritettu ja nyt kaikki irti. Vuosikausia Boström piti myöskin maratonjuoksua ohjelmassa, Yhdysvalloissa opiskeli ja se haittasi tietysti tätä suunnistusta aika paljon, mutta nyt on keskittyminen ollut kovaa ja tämä kausi on ollut mainio Boströmille. Hän tulee maaliin lentämällä, näin 14.19.6. Kirkkaasti kärkeen, mihin pystyvät sitten Leandersson, Lysel ja sveitsiläiset. Morten Boström, hyvä suunnistus tänään, aivan loistava. Nuori sveitsiläinen hallitseva maailmanmestari on ollut käsittämättömän varma Boströmille. Boström ottaa MM-kullan täällä. Hän voittaa maailmanmestaruuden. Maailmanmestaruus tulee Suomeen. Morten Boström on maailmanmestari sprintissä. Aivan mieletön päivä tähän. Näin se lähti. Venlaniemen pronssimitali ja Morten Boström. MM-kultaa ei auta mikään Matias Kiburts. Pinkoo loppu suoraan minkä pääsee, mutta valtaisa virhe tuli tälle miehelle ja siellä manailee pahemman kerran. Sieltä tulee kyllä painokelvotonta tekstiä. Matias Kiburts maalissa ja hän on kilpailussa 5. Morten Boström on maailmanmestari. Täällä Sotkamossa on Morten Boströmillä juhlapäivä. Lähtee koko kansa tähän tuuletukseen mukaan. Näin se selviää ihan viimeisen päälle 100% varmasti. Morten Boström, maailmanmestari. Ai, mikä päivä tähän tuli. 30-vuotias helsinkiläinen tuulettaa kunnolla. Hän tuulettaa viidesissä maailmanmestaruuskisoissaan on More tällä kertaa. Oli silloin 2007 MM-kisoissa 9. EM-pronssia tuli silloin 9 vuotta sitten, mutta nyt tuli MM-kulta ja ajatella minkälaisen yleisön edessä. Täällä on pannu, kattila on täysi ja nyt on juhlakeiton vuoro. Tässä tulee Lysel maaliin ja Jerker on kilpailussa 8. Suomalaisjuhliin päättyy tämä päivä täällä Hiukan stadionilla. Yleisö juhlii maailmanmestaria sitten haastatteluun. Morten Boström, suunnistuksen maailmanmestari. Miltä tämä kuulostaa? Kuulostaa aika uskomattomalta, mutta kaikki on mahdollista, kun uskoo siihen, mitä tekee ja tekee työtä sen eteen. Kerro vähän, sä näytät kovin rauhalliselta, mutta mä epäilen, että sulla sisällä kuohuu nyt aika paljon. Mulla oli 2 tuntia ennen lähtöä, oli aivan, siis ei pysynyt kartta kädessä, kun yritin piirtää jotain. Ja aivan uskomatonta silloin ja jotenkin on kyllä
viitannut asiat viime aikoina siihen, että hyvä suoritus tulee ja ei vitsi, on se kova juttu. Oliko vaikea pitää pää kasassa kotiyleisön edessä tuolla kadulla juostessa? No ei kyllä voi sanoa, että missään vaiheessa häirinyt tänään, että ei osaa sanoa mikä tilanne oikeasti on. Totta kai ihmiset huutaa mitä sattuu milloinkin. Kyllä siinä omaan suoritukseen on koko ajan se kaikki fokus ja se näytti suivan kyllä niin kuin on suunniteltu, niin kuin on viime aikoina harjoiteltu. On vaikeita välejä oli, mutta me voitettiin ne haasteet. Todellakin. Ja tuossa ennen lähetyksen alkua ja katsottiin vähän sun matkaa tänne, joka alkoi jo sieltä Espanjan leireiltä, kun niitä panostuksia on ollut. Missä vaiheessa, onko sulla tullut matkan varrella jo ajatus, että sä voisit taistella oikeasti mitaleista? Kyllä mulla valmentaja on kyllä uskotellut mulle sitä, että tässä ollaan matkalla mitalille ja silloin harjoituskaudella sitä on mietitty, mutta enää viime aikoina ei tarvinnut miettiä sitä, sitten on vaan tehty työtä. Nyt se karkaa. Niin, totta kai mestari karkaa ja nyt on kyllä iloylipillä Suomen lipun kanssa. Buström juoksee täällä ympäri stadionia. Ei näytä siltä, että olisi mies tuolla ollut tänään radalla ihan tosi toimissa ja tästä näin on. Nyt on ilo irti hiukan pesäpallostadionilla, kun Morten Buström sieltä niin tonne kakkosjatkeelle ja takarajalle ja siellä nyt on juhlat ylimmillään. Kun viidensissä maailmanmestaruuskisoissa siis Morten Buström, nyt oli muutama vuosi tässä taukoa, että mies ei mahtunut kisajoukkueeseen ja tällä kaudella on ollut kyllä niin rehvakkaa, hienoa menoa ja aina nämä kilpailut ovat olleet vähän sellaisia, että loppua kohden Morten Buströmin vauhti sen kun vaan yltyy ja kasvaa. Tänään suoritus oli alusta asti hyvin hallussa, mutta taas nähtiin sama juttu, että se turbovaihde löytyi sieltä. Hei, 20 sekuntia eroa sprintissä. Viimeisellä puolikkaalla Moresen teki aivan mieletön suoritus. Hän on tämän vuoden tosiaan niin kuin unohtanut kestävyysjuoksuhommat. Vaikka Janne Holmeen onkin valmentajana, täytyy muistaa, hei, onnittelut myöskin kyllä sinne suuntaan. Ja se, mikä on karttanut paljon, on tosiaan tämä, että lopussa kulkee. Hän on jättänyt suomalaiset mennen tullen näissä kisoissa. Ja se vielä kolmas asia, että voitti keskimatkan kisan tuossa huippuliigassa toukokuussa, joka kertoi siitä, että taidollisesti hän on kasvanut niin kuin uudelle levelille. On ollut monesti suosikki top 6 vähintään MM-sprintissä, mutta se ei ole onnistunut. Joihinkin virheisiin on kaatunut. Nyt täysin virheetön suoritus, aivan mieletön. Näitä lopputuloksia kelpaa katsoa. Suomen Morten Buström, MM-kultaa 14-19-6 loppuajalla. Scott Fraser, Iso-Britannia, hienosti hopeaa, sitten Jonas Leandersson bronssia. Maailmanmestari Morten Buström, hän ottaa yleisönsä. Hän on tämän suunnistusyleisön suuri sankari tänään ja ajatella näin Suomeen heti 2 mitalia avauspäivänä. Yllätyksellinen päivä ja valtava menestys heti tässä ensimmäisenä finaalipäivänä. Kyllä tämä niin yläkanttiin meni, että ei siis koskaan en olisi voinut tämmöisenä inhorealistina niin odottaa, että voi näin käydä, mutta toki Mortenilla se oli niin kuin sisässä, se mahdollisuudet oli olemassa, mutta se, että tulee kulta, niin se on kyllä uskomattoman hieno suoritus. Eikä kysymys ole siitä, että kun muut olisi juossut huonosti, että hän olisi saattanut voittaa ilman näitä Hertnerin ja Kiburtsin pummejakin. Hän jäi niin paljon, että hän oli niinku omaa luokkaansa tänään kaikilla osa-alueilla. Edellinen Suomen miesten maailmanmestaruus vuodelta 2006 Jani Lakanen otti sen pitkällä matkalla. Nyt siis Morten More Buström sprintin maailmanmestari.